No joo, nyt lähdetään viemään Hanipöötä kisapaikalle. Puolentoista päivän päästä ajetaan. No joo, nyt on päästy kisapaikalle. Vielä ei ole muuta kalustoa paljon, mutta sitten tätä näyttelykalustoa on paljon ja paljon on onkivapoja pitkällä. Joo. Keskikuntoisella koneella kilpailemaan. Toivotaan näkyy toimii kunnolla, kun yhdellä tonnin kuntoa pääsee. Kone on täällä tallissa ja pitää ruveta ottamaan kantta pois, että aika voimallisesti lensi vesi ja lähti vesiputkikin irti toisen veron lopussa tuolta niin täältä keulasta. Tuon putken se ampuu irti, että se sitten vaan sinne äkkiä pistettiin kiinni varikolla ja saatiin vete pyörimään moottorissa vielä uudestaan, että se jäähtyy ja semmoista. No, kansijumppaa siihen nyt pitää tehdä yhtäkkiä. Viikkoon Kalajoille aikaisin on pari muuta muutosta, mitä on ajateltu, että kokeiltaas tehdä. Että katsotaan kuinka keritään. Ja mitäs sitten? Verot meni ihan kohtuudella, että ensimmäinen veto epäonnistuu kyllä tyystin, että se oli ajettiin kovalla renkaalla ja kun näytti, että radas olisi ollut pitua ja niin sitten toiseen vetoon laskettiin 0,2 ilmaa, niin sitten se taas puri niin kuin tauti tuo rengas ja kyllä se ratakin niin kuin parani siinä, mitä sitä möyhittiin enemmän, niin pitoakin tuli lisää, mutta pikkuisen koplaamalla saatiin ajettua meidän luokan ainut full pulli. Niin saavutettiin voitto kotikisoos. Toiseksi tuli Piisoni ja kolmanneksi Haushurrikaani. Ja ei tosiaan eilen tullut ajojen jälkeen otettua filmiä, kun siinä oli vähän ohjelmaa, niin osaksi tuon kanssa, kun se ruvettiin näksäämään ja sitten niin vähän katsella kisoja ja sitten viettää iltaa, niin sitten jäi vähän se filmin ottamaan, mutta tulohan se asia sanottua nyt tässäkin näin, että ei ole muuttunut yön aikana. No, ei muuta kuin räikkää auki päin. Tilannekatsaus sunnuntai-ilta kello 6, ei näkynyt kello, mutta tilanne on se, että nyt pyöritetään vielä kannenpultit auki ja sitten kerran äiteen tekemään jauhelihakeittoa ja sitten tullaan jatkamaan. Saa kannen vaan nostaa pois, kun tulee takaa sinne. Katsotaanpa seuraavassa pätkässä sitten, että näkyykö selvää vikaa. Eikö sitä sanota, että 3. kerta toden sanoo? Se on nyt 3. kertaa tälle kesää vedetty momentti. Kerran keväällä ja kerran Lappeenrannan jälkeen ja nyt kerran Härmän jälkeen. Kyllä sitä nyt tulee hyvä. Pakko tulla. Ei muuta kuin
kovaa mutteroimista. Nyt ollaan kuitenkin vasta maanantai-illasta. Siinä voi ruveta keritä tekemään vähän jotakin säätötoimituksiakin tuonne, jos hyvin menee. Vähän on kesken vielä, mutta eikö se siitä. Nyt säädetään nokan ajoitusta paraa aikaa ja sitten pitää kasata vielä tuo ykkösen venttiilikoneisto paikalla ja sitten nyt tehdään näin, niin saa säätää tuosta tönärin päästä suoraan. Eikö se siitä? No joo, siinä olisi kone muuten oikeastansa valmiina, että lokkerin muistikortti paikalle ja sitten jos posti toimii, niin huomenna aamupäivästä pitäisi olla uusi vesipumppu. Eilen kun käytettiin, niin huomattiin, että ei oikein tahdo pumppu pyöriä kunnolla, että ne vähän niin kuin tarttuu kiinni, kun siihen kopahutti, niin onko sinne ajan kanssa päässyt vesi sitten vähän, niin siellä oli pikkuisen kontakti huono. Se nyt on putsattu varuksi, jos ei se uusi pumppu kerkiä tulemahan, niin semmonen, ettei nyt olisi paljosta kiinni, eli vesipumppu paikallensa ja moottoriin vetet ja lokkeriin muistikortti kiinni, niin se olisi sitten siinä. Saa lähteä Kalajoelle lauantai-päivällä. Kone on nyt siellä kyytillä huomista Kalajoen SM-kauden päätöskilpailua varten. Toivotan nyt, että saataisiin ajettua kisa kohtuudella läpi, vaikka se joutui vähän sillä lailla hätäisesti korjaamahan, mutta tää johonkin kohtaa vähän selventää paremmin, että mikä siinä oikein oli se syy ja mitä pitää nyt sitten tehdä talven aikana, että se asia korjaantuu mahdollisimman hyvin. Täälläkin on puinnit aloitettu. Sitten myös äijätä, mitä se tuumaa. No, millä mielin Kalajoella? Aika hyvillä mielin. Joo, lähdetäänkö me tänään jo mökille juomaan? Voi olla, että ei lähde. Eikö me huomenna aamupäivästä lähde ajelemaan? Joo. Kisa paikalla ja aurinko paistaa vähän pilven takana. Ja totta kai kaverin vieressä. Täällä nyt on pari viikkoa jo mennyt Kalajoen kisosta ja kone on huollettuna ja tarkastettuna testipäivää varten ennen EM-reissua. Ei ainakaan löytynyt mitään vikaa mistään. Ei ollut rautaa suodattimessa, välykset oli pysynyt venttiilikoneistossa. Samalla on vähän vesiruiskusysteemiä muutettu, että joo. Eipä tainnut siitä Kalajoen jälkeen olla muutenkaan mitään filmiä, niin puhuthan nyt tähän näin sitten, että niin. Joo, mehän oltiin Kalajoella toisena radan
radan lukuvirheen päätteeksi, että olisi pitänyt siirtää painoja keulasta taakse tai laskea rengaspainetta lisää. Rupes vaan sinne puolesvälis vetoa pulloffis sitten hyppimään ja loikkimaan, eikä saanut pitoa, niin se meni siinä se veto sitten pilalle. Että lopputulema oli se, että Piccolo voitti ja me oltiin toisena ja House Hurricane oli sitten kolmantena. Ja SM:s kävi sitten sillä lailla, tai niin kuin Suomen mestaruus lopputuloksessa sillä lailla, että me oltiin mestaria ja Piccolo oli toisena ja Pisoni kolmantena. Että semmoista. Koitetaan, jos saisi parannettua ensi kesälle vielä jotakin. Toivottavasti. Kovia muutoksia on suunnitteilla. Pitäisi tämä pötikkä tästä tehdä uusi ensi kesälle. Sitten vähän tuonne moottoriinkin jotakin koittaa parannella, että saisi lisää voimaa. Mutta eikö se siitä. Laitethan sitten sieltä EM-reissulta vähän videomateriaalia ja sitten testipäiviltä. Semmosta. Täällä on nyt isä ollut kaasumiehenä ja vähän kokeiltiin vesiruiskua kuinka tuloo. Jesuset on hienoa sumua vaan. Tää kohta katsoa paljonko sieltä tuli tavaraa 10 tai 12 sekunnissa.